Kryptotalvi on jäädyttänyt useimpien kryptolompakot, mutta Bitmain on käyttänyt tämän ajan markkinan valtaamiseen. Heidän tavoite omistaa 5% kaikesta maailman Ethereumista edistyy kovaa vauhtia. Kurssi on romahtanut, mutta taseessa makaa yli miljardi käteistä ja staking-koneisto, joka lypsää rahaa 500 000 päivittäin näilläkin Ethereumin hinnoilla. Mä kerron teille, miten Bitmain pystyy jatkuvasti kasvattamaan Ethereum omistuksiaan ja miten se palvelee meitä sijoittajia. Lisäksi käydään heidän tase läpi ja katsotaan, mitä paljon puhutut moonshot-sijoitukset ovat. Ne saattaa yllättää monen ja mukana on myös Mr. Beast. Mä jaan näkemykseni, miksi mä oon valinnut tämän yhtiön tulevan nousumarkkinan vivuksi. Onko tässä vuoden paras sijoituspaikka vai onko tämä klassinen arvoloukku? Bitmain on maailman suurin Ethereumiin keskittyvä digitaalinen rahastoyhtiö, niin sanottu Digital Asset Treasury. Monet on varmasti kuulleet MicroStrategysta tai nykyään pelkkä Strategy, eli heidän koko tarkoitus on ostaa ja holdata bitcoinia. Bitmain on hyvin samanlainen, mutta Ethereumille. Se tosin sisältää paljon muutakin kuin vain ostamista ja pitämistä. Yhtiön tavoite on erittäin aggressiivinen. Se haluaa haalia haltuunsa 5% koko maailman Ethereum-tarjonnasta, mikä tarkoittaa peräti 6 miljoonaa ETH-tokenia. Bitcoiniin verrattuna Ethereumista saa myös steikkaamalla tuottoa. Kun omistusten määrä on näin valtava, on nämä staking-palkkiot todella suuria. Mennään suoraan tarkempiin lukuihin, sillä ne on vakuuttavia. Bitmain aloitti Ethereumin hankkimisen viime vuoden heinäkuussa ja arvatkaapa missä pisteessä tällä hetkellä ollaan. He ovat hankkineet koko maailman Ethereumista jo 3,86% osuuden, se on yli 4,6 miljoonaa tokenia. Tästä noin 3,1 miljoonan tokenin osuus on jo steikattu ja se tuottaa nykyisellä Ethereumin arvolla noin $184 miljoonaa vuodessa. Toisin sanoen noin 500 000 päivässä. Mikäli kaikki tämänhetkiset Etherit olisi steikattu, olisi tuotto vuositasolla yli $270 miljoonaa. Hurjia tuottoja pelkällä holdaamisella. Jos vielä mietitään, niin 5% osuudella staking vuosituloja saisi jo noin $350 miljoonaa. Ja tästä täytyy huomioida, että nämä on tämänhetkisen kryptotalven hintatasolla laskettuna. Sitten kun nousumarkkina alkaa ja Ethereumin arvo nousee vuosien saatossa, niin me saatetaan puhua miljardeista dollareista satojen miljoonien sijaan. Bitmain on kehittämässä parhaillaan omaa Maven-verkostoa, jonka kautta he voisivat steikata Ethereumia turvallisesti. Maven on lyhenne sanoista Made in America Validator Network, ja tällä hetkellä he käyttää kumppanien verkkoja steikkaamista varten. Myös muut Yhdysvaltain instituutiot voisivat käyttää heidän alustaansa tähän samaan tarkoitukseen. Ja viimeisimmän tiedon mukaan tämä pitäisi tulla käyttöön vielä tämän kvartaalin aikana, eli ihan pian. Bitmainin tapa hankkia jatkuvasti lisää Ethereumia on nerokas. Sijoittajan kannalta tärkein luku tietää on MNAV, eli Market to Net Asset Value. Se kertoo, kuinka paljon pörssi arvostaa yhtiötä suhteessa sen omistuksiin. Jos luku on yli 1, Bitmain voi laskea liikkeelle uusia osakkeita ja ostaa niille lisää Ethereumia. Näin jokaisen osakkeen sisältämä ETH-määrä kasvaa ilman, että sijoittajan tarvitsee tehdä mitään. Tämä on se tärkein pointti sijoittajalle. Mikäli tämä MNAV alittaa 1, ei silloin ole mitään järkeä dilutoida, vaan ostaa Ethereumia esimerkiksi käteisellä. Katsotaan, mitä heidän taseesta löytyy. Bitmainin taseesta löytyy muutakin kuin Ethereumia, ja taseen arvo on tämänhetkisellä Ethereumin hinnalla noin 11-12 miljardia. Se sisältää Ethereumin lisäksi noin 200 bitcoinia sekä moonshot-sijoituksia sekä käteistä noin $1,1 miljardia. Moonshotit ovat strategisia korkean potentiaalin sijoituksia yksityisiin yhtiöihin, joiden menestykseen Bitmain uskoo. Tärkein näistä on suht tuore 200 miljoonan investointi Mr. Beastin taustayhtiöön Beast Industriesiin. Tämä saattaa aluksi kuulostaa hieman erikoiselta sijoitukselta, sillä hänet tunnetaan YouTubettajana, mutta syy miksi Bitmain kuitenkin lähti tähän investointiin oli se, että Beast Industries hankki hiljattain Step-nimisen 7 miljoonan käyttäjän fintech-sovelluksen, ja heillä on tarkoitus luoda siitä Gen Z ja Gen Alpha sukupolven nuorille uusi rahoitusalusta. Mr. Beast haluaa samalla opettaa nuorille taloustaitoja. Bitmain ja Tom Lee näkee tässä ainutlaatuisen jakeluverkoston. Kun Mr. Beast tuo hajautetun rahoituksen eli DeFin ja lohkoketjuteknologian tälle alustalle, jokaisesta hänen videostaan voi tulla valtava uusien käyttäjien sisäänheittoväylä suoraan Ethereumin ekosysteemiin. Mr. Beastillä on aivan valtava maailmanlaajuinen yleisö, joten tästä voi tulevaisuudessa tulla aika isokin juttu. Toisena moonshot-investointina on tällä hetkellä 8go eli Orbs,
johon Bitmain on sijoittanut vajaa 100 miljoonaa ja on yhtiön suurin omistaja noin 32% omistusosuudella. He teki hiljattain tuoreen 75 miljoonan sijoituksen tähän yhtiöön. 8Co on pörssiyhtiö, jonka tarkoitus on sijoittaa Bitmainin moonshottien tavoin suuren riskin yhtiöihin ja teknologioihin, joihin välttämättä perussijoittajalla ei ole pääsyä. Heidän sijoituksiin kuuluu WorldCoin, OpenAI ja tuoreena myös Beast Industries. WorldCoin on OpenAIin tavoin Sam Altmanin luoma projekti, jossa valmistaudutaan tekoälyn täyttämään maailmaa, jolloin ihmisen ja tekoälyn erottaminen on välttämätöntä. Heidän teknologian päätarkoitus on luoda todiste ihmisyydestä, niin sanottu proof of human. Sillä siis todennetaan, että kyseessä ei ole tekoäly tai botti, vaan oikea ihminen. 8Co omistaa noin 10% koko WorldCoinista maailmassa. He uskoo, että tulevaisuudessa kaikkien sovellusten, kuten pankkien ja deittisovellusten sun muiden, tulee todentaa ihminen ja WorldCoin voisi olla vahvin ehdokas toteuttamaan sen. Tälle visiolle tietysti epäilijöitäkin riittää ja kyse on vielä aika spekulatiivisesta ideasta. OpenAIta odotetaan tänä vuonna pörssiin ja 8Co on yksi parhaista tavoista päästä sijoittajana kiinni tähän listautumiseen ennen sen tapahtumista, sillä yli 30% koko yhtiön sijoituksista on OpenAIssa kiinni. Se, missä nämä kaikki vois pelata yhteen, on huhuttu sosiaalinen alusta, joka olisi tarkoitettu vain ihmisille. Eli silloin voitaisiin hyödyntää tätä proof of human teknologiaa, eikä sinne silloin olisi asiaa tekoälysisällöllä tai boteilla. Tämä voisi olla ihan kiinnostava konsepti, kun ollaan tultu siihen pisteeseen, että kaikki somet on täynnä tekoälyllä luotua materiaalia, eikä sitä enää pystytä erottaa oikeasta. Tämä on OpenAIn ajama visio, ja MrBeast voisi mahdollisesti toimia sen kasvoina. 8Co on sijoittanut molempiin ja omistaa 10% koko WorldCoinista maailmassa. Eli mitä jos tämä onkin se todellinen tarkoitus tämän kaiken takana? Jos haluat jatkossakin pysyä kärryillä sijoitusmaailman menosta, laita kanava tilaukseen niin, että missaat tulevia videoita. Kiitos. Bitmain voisi hyödyntää valtavia staking-palkkioita näihin moonshot-sijoituksiin tai sitten jakaa tuottoa osinkona sijoittajille. Täytyy kuitenkin muistaa, että tällä hetkellä nämä on hyvin pieni osa koko yhtiön arvosta, eikä niille pidä antaa liian suurta painoarvoa, vaan kyllä tässä kaikessa on edelleen kyse siitä Ethereumista. Tämän yhtiön keulakuvana toimii Tom Lee, joka on Fundstratin päätutkija ja CNBC:llä ihan vakiokasvo. Hänet tunnetaan niin sanotusti permabullina, mutta nyt hän on alkanut laittaa rahaa sanojensa taakse. Bitmainin maanantai-raportit osoittaa, että näitä Ethereum-ostoja on alettu kiihdyttää merkittävästi aiemmista viikoista, koska Tom Lee uskoo pohjan olevan takana. Nähtäväksi jää, pitääkö tämä ennustus tällä kertaa paikkansa, vai kuullaanko tämä vielä useamman kerran hänen suustaan ennen kuin se osuu oikeeseen. Mä haluaisin kuulla myös teidän mielipiteitä, että onko teidän mielestä kryptopohja jo nähty, vai milloin sä uskot, että se olisi tulossa? Kerro kommenteissa alla. Mä itse kuitenkin luotan Tom Leehin tämän yhtiön päätöksentekijänä, mutta mä suhtaudun kuitenkin vähän varauksella, samalla myös mielenkiinnolla näihin hänen ennustuksiinsa. Hän on ollut monesti myös oikeassa ja on saanut sen myötä arvostusta sijoittajien keskuudessa. Ne kerrat on vaan tämän vuoden puolella olleet hieman harvemmassa. Itse mä oon sijoittanut Ethereumiin Bitmainin kautta juurikin sen vuoksi, että kyseessä on vivutettu veto sen puolesta, ja kun liike ylöspäin tapahtuu, on se luultavasti rajumpi tämän yhtiön kuin pelkän Ethereumin osalta. He ovat saaneet nyt hankittua paljon halvalla Ethereumiin koko tämän kryptotalven ajan ja lähestyy kovaa vauhtia 5% alkemiaa. Lisäksi pienet moonshotit vaikuttaa mielenkiintoisilta ja voi poikia lisäarvoa tulevaisuudessa. Bitmain on selvästi suurin Ethereum Treasury-yhtiöistä ja likviditeetin ansiosta myös suuret instituutiot voi hyödyntää tätä yhtiötä Ethereum-bettinä. Mä uskon myös, että jossain vaiheessa osinkoa aletaan maksaa näistä staking-palkkioista osakkeenomistajille, joka on kiva lisä. Mä oon myös luottavainen, että Tom Lee tietää mitä tekee, vaikka häntä onkin välillä helppo kritisoida. Bitmainilla ei ole tässä rankassa laskumarkkinassakaan ollut mitään hätää, sillä heillä ei ole velkaa, vaan hyvin vahva tase, paljon käteistä sekä tämä MNAV on pysytellyt pääosin yhden yläpuolella. Mä aiemmassa videossa kävin läpi Ethereumin bull casen ja mä uskon kurssin kääntyvän ylöspäin taas ennemmin tai myöhemmin. Mikäli et vielä nähnyt sitä, se löytyy tuosta ylänurkasta tai tämän videon lopusta. Mä suosittelen katsoa sen seuraavaksi, kun sä nyt ymmärrät, että miten Bitmain toimii. Mä oon viime aikoina aktiivisesti kasvattanut mun Bitmain-positioa halutun kokoiseksi, ja nyt mä vaan odottelen tämän kyydissä, ellei mitään suuria dippejä vielä nähdä tämän vuoden aikana. Sekin tietysti voi olla mahdollista, ja mikäli tämä kryptotalvi noudattaa aiempien aikatauluja, olisi pohja nähtävissä vasta vuoden toisella puoliskolla. Siinä tapauksessa mä saatan vielä lisäillä positiota pikkusen. Sivuttain liikkeeseen tai laskuun on myös ihan hyvä varautua henkisesti.
Tämäkään yhtiö ei ole heikkohermosille, sillä Bitmainin kurssi saattaa tehdä yli 10% liikkeitä suuntaan tai toiseen yhden päivän aikana. Tämä ei ole suositus ostaa tätä yhtiötä, vaan tee itse oma taustatyö ja sijoituspäätös. Kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti. Palataan taas seuraavan videon parissa. Peace!